Sainio. Ojala saa nyt. Ojala nousee todella korkealle ja pallo on maalissa. Se oli Erik Ojala, joka kruunaa puoliaikansa. Loistavia torjuntoja ja esityö maaliin. Paappaselta Namun. Saa pelattua Sainiolle. Nyt on maalipaikka PJK:lla. Ja Mörö laukoo ja pallo valuu maaliin. Jälleen kerran Kadyn puolustajasta. Uskon, että tämä maali realisoi kovalla prosentilla vähäisiä maalipaikkoja tulostaululle. Hyvän esityön siinä kyllä teki Antti Alamyllymäki sekä Miikka Sainio ja peli on 1-2. Eipä siinä mene kuin muutama sekunti. Erik Sylla nappaa pallon jalkapojan alle. Papparen on yksi pallollisesti vaarallisimmista pelaajista tässä joukkueessa, joka Dynamolla on jälkeellä. Papparen ja Koskela prässin alla. Nyt on vaarallinen vaihtamisesta. Samanlaisen puhuttelun sai avauspuoliajalla Kampuksen Dynamo. Hyvin pelattu prässin purku. Vuohtoniemi joutuu hommiin ja Miika Sainio pistää pienestä kulmasta pallon sisään. Olipa uskomaton maali. Ei oikein aukea nyt mistään luukkua. Syöttöikkunaa. Sylla. Ja kyllä se pallo on maalissa. Kärsivällisyyttä se vain vaatii. Sylla tarjoilee ja Joonas Manso. Vuohtoniemellä pallo. Pappanen. Ja pallo maalissa! Aro Pappanen sen kenkäisee sisään ja Kadyn tullut maalin päähän. Nyt on Kadymaali tyhjänä, Alamyllymäki pallossa ja pallo on maalissa. PJK 3-5. Koskela löytää vielä Vappasen ja nyt pallo menee maaliin. Tästä tulee vielä tulee jännittävä loppu, viimeinen minuutti. Ylijäämässäkään ketään. Muutama sekunti jäljellä. Ja se on maali. Sama kaveri. Antti Alamyllymäki. Laittaa viimeisen naulan Kadymaalille.